Morjesta! Nyt olisi sitten kauan odotettu uutuus. Betan 456 RX motocross-pyörä. Ja tää on nyt tullut meikäläisen testiin ja ei kai siinä sen pidemmittä puhetta kuin kovaa ajoa. Lähdetään koittaa. Peli, sääkeli. Joo. Piti sairaan hyvät jarrut. Niin kuin heti suoraan kun lähti baanalle, niin aina jarrutti liian aikaisin. Tää on muutenkin pirun makea pyörä ajaa. Oli kyllä hauska. Nyt on vähän sisäänajo suoritettu, niin kohta voi kääntää kaasua. Säädetään. Ei niitä paljon tarvi säätää. Ready to rock and roll. Aikamoista. On se tiukka peli, ei voi muut sanoa. Hyvä laite kaikin puolin, ihan niinku tästä näin pakasta vedetty. Positive surprise, sanois lontoolainen. Alright, nyt on saatu testipäivä vedettyä Betan 4,5 RX motocross-malli uutuus, mikä nyt tulee markkinoille kaikkien käsien kosketeltavaksi, mikäli niin haluaa. Niin pyörä oli oikeasti hyvä. Mä en nyt jauha shaisee, koska tää ei ole maksettu mainos. Mä voin jauhaa mitä mä haluan. Ja se on sitten eri juttu, jos Krisu hirttää mut liikkeen katosta, mutta ei tarvi, koska pyörä oli oikeesti yllättävän hyvä. Et mulla oli pieni ennakkoluuloja moottorin suhteen ja muutenkin ihan uusi pyörä, niin kuin en tiedä ajettavuudesta ja näin, mutta tää yllätti ainoastaan positiivisesti. Pyörä on tosi hyvä ja helppo ajettava, tää on kevyen tuntune. Niin kuin helppo heitellä tuossa längeissä, mitä vertaa vaikka Suzukiin tai Kotariin, mitä on ajanut ja muitakin pyöriä, niin tää oli tosi jotenkin niin kuin helppo oloinen käsitellä. Ja mikä mulle oli yllättävää, niin mä jopa ajoin tapeilta seiste, että mä en oo koskenut tankoa enkä mihinkään asetuksiin, että se oli valmiiksi mulle aika hyvä ja jotenkin helppo ajaa myös tapeilta seiste, vaikka tuleekin paljon istuttua. Moottori varmasti moni kiinnostaa, niin se oli yllättävän niinku ruudikas, mutta kuitenkin lempeä. Et se niinku alhaalta lähti hyvin vääntämään, että oli hyvä vääntö, mutta se ei kuitenkaan räjähtänyt niinku käsi. Et se silleen, kun avaa kaasun, niin ei ampunut silleen niinku liikaa. Et se lähtee hyvin smoothista alhaalta vetämään. Ja sit mä kokeilin ajaa 3. ja 4. noit suoria, että niinku vaihtanut isompaa, niin tää venyy kuitenkin ylös. Ei tullut rajoitin vielä vastaan tuossa lähtösuoralla eikä tuolla toisella. Et ihan niin kuin siinäpä ne tärkeimmät. Ja sitten yksi mikä yllätti, niin tää etujarru. Että tää oli niinku, mä en oo ikinä ajanut millään pyörällä, missä olisi näin hyvä niinku etujarru. Kaikki muutkin alus mitä mä ajoin, niin aivan liian aikaisin painoin jarruun ja joutui uudestaan avaa kaasua. Että tää pysähtyi niinku tosi tehokkaasti tää pyörä. Et mun mielestä aika niinku valmis peli, kova ajo. Tää oli oikein hyvä ja onnistunut testipäivä. Ei voi muut näyttää kuin sitä perinteistä peukkuu ja Snellman Motorsport. Ne
antoi pelin koeajoon ja sanoi, että kerro miltä tuntuu ja anna vähän raanaa sille ja mä annoin vähän runtsikkaa ja ei muuta kuin tosiaan Snellulle, Krisulle kiitos ja en oo ikinä betalla ajanut rossipyörää. Ei oo kyllä moni muukaan, kun nää vasta tuli. Joo, nyt on tullut Hyvinkäällä pari settiä ajettua täällä betalla täällä ja on ihan niinku eilistä toistaan, että hyvä pyörä, ettei niinku vähän jos jotain muutoksia itselle tekisi, niin laittaisi pyörän kulkemaan enemmän niinku perä alhaalla ja keula ylempään. Nyt se vähän menee, tuntuu välillä, että se on pikkusen niinku tälleen etukenossa, mutta täällä on nyt paljon spooria ja rata haastavassa kunnossa, niin heti huomaa, että se olisi helpompi ajaa, kun se menisi vähän näin. Ihan nyt täällä kun on pehmeät hiekkaa, niin huomaa, että jossain tavallaan voisi olla enemmänkin ruutia, että se heräisi vähän räväkämmin sieltä alhaalta jo noissa pehmeissä hiekkakurvissa, mutta kyllä se kuitenkin silti lähtee, että ettei sillä tavalla ole tehon puutetta. Varmasti köykäisemmällä, kevyemmällä kaverilla ja muutenkin, joka ei anna niin kovasti runtua, niin riittää kyllä ihan varmasti teho. Ja kyllä se niinku itsellekin, että se tulee vaan vähän eri lailla. Ei, ajettavuus, niinku ajoasento on hyvä, että tapeilt seistä ja muutenkin alat tapilla jotenkin luonnollinen ajaa ja viedä tätä pyörää. Että tosi kevyen oloinen laite. Joo, tässä on Kybi-iskarit edessä ja takana ja keula mun mielestä tuntuu niinku hyvältä jo nyt. En ole mitään säätänyt. Perään mä laitoin eilen jo reboundia kiinni alhaalta, että paluu hitaammalle ja nyt avasin vähän komppia tänne Hyvinkäälle. Ja perä pikkusen pompottaa, niin että se ei mene sillä tavalla ime tosta noin teräviä patteja. Tai verrattuna omaan pyörään, niin se on enemmän liimautunut niin kuin radan pintaan ja maltillisemmin, rauhallisemmin menee, että tää pikkusen täkättää ja hyppii, mutta sehän on tietysti säätökysymyksiä ja noin, että harva pyörä on välttämättä mieleinen heti kun se hakee, että vähän pitää säädellä. Etujarru, tässä on niinku eilistä toistain kanssa, että paras etujarru mitä on ikinä ajanut missään pyörässä, että se on kyllä ihan uskomattoman hyvä, että kyllä pysähtyy. Että muutenkin ketterä kevyt pyörä, se niinku yllätti, että nelipuolikkaasta saatu näin kevyen ja henno-oloinen niinku vietäväksi, että eihän se helppo käsitellä ajaa. Näin on sitten saatu pari päivää testiä ajettua. Eilen oli Lavangos Vantaalla ja nyt Hyvinkäällä. Ja eihän siihen sanattomaksi vetää. Hyvä laite edelleenkin. Nyt oli vähän erilainen rata, että oli pehmeät hiekkaa ja tosi paljon niin spooria ja vähän semmoista niin kurasempaa. Ja oli ihan hyvä, että pääsi testaamaan nyt erilaisia olosuhteisiin tätä pyörää. Ja ei siinä, niin kuin tuossa sanoin, että jos jotain nopeita
muutoksia tähän tekisi, niin pyörä laittaisi tällaiseen kulmaan, että se menisi vähän peräalhaalla ja olisi helpompi noita sporeja ajaa ja mennä muutenkin mutkaan sisään, mutta se on vaan säätämiskysymys. Muuten tuli tossa ajettua kotarilla ja omalla pyörällä ja sitten tällä betalla ristiin ja sama homma kuin Vantaalla, että samoin kierrosaikoja samalle sekunnille ja tänään oli sitten taas pikkusen se puoli sekkaa sekunnin kotari nopeampi mitä beta, mutta sitten taas se oli vaan se yksi kierros, että muuten oli samalle sekunnille. Eihän täälläkin radalla sama juttu, pyörä kevyen oloinen, ketterä viedä ja muutenkin se ajettavuus on sellainen, että se on helppo viedä tuossa längien välissä. Tosi kevyt, sä voit kääntää, taitella sitä nopeammin kurvista vallista pois, ettei tarvi ajaa sinne varsinkaan johonkin pussiin tai tälle, että se on helppo viedä tuossa ajaessa ja ei siinä, ruuti on hyvä, muutamassa tuossa pehmeässä hiekkakurvissa niin voisi olla enemmänkin taakia, mutta se nyt on vähän kaikissa pyörissä sama, että mitä pehmeämmällä hiekalla mennään, niin itse voisi ajaa vaikka olisi enemmänkin ruutia laitteessa, ettei ottanut koskaan vielä olla liikaa tehoa, että sitä aina kaipaa, kun on pehmeät hiekkaa, että kuitenkin itse aika skrode ja runttaa se kaasu auki, niin toivoisin, että se peli lähtisikin, mutta tässä tulee smoothisti se voima alhaalta ja semmoinen tasainen kuitenkin, että siellä on veto, ettei se ole vaan semmoinen hurisia tai että se tavallaan uppoo sinne hiekkaan, että kyllä se koko ajan lähtee sieltä vetämään ja vetää pois, ettei sillä tavalla vaan jauha tyhjää tai huriset tyhjää. Et ihan moottoriltaan smoothi, alhaalta lähtee ja venyy kohtuu ylöskin, että ei tule rajot ihan heti vastaan. Muutenkin nestekytki, tykkään siitä, hyvä tuntuma kykässä, ei tarvitse paljon lipsutella ja etujarru edelleenkin erinomainen. Hallintalaitteet muutenkin jarrut hyvät, varsinkin etujarru. Ja tanko en ole koskenut, ajoasento niin kuin yleensäkin toi runko ja tangon paikat, jalkatapit, niin ainakin mulle sopii hyvin. Et se vähän mitä seisoo ja ajaa tapelta, niin se on hyvän tuntunen ja jotenkin semmoinen luonnollisen tuntunen, ettei ole minkäänlaisessa jäkityksessä tai tälleen, että aika rennosti pystyy viedä pyörää tapelta seisten. Ja jotain mutkia tuli ajettua tuolla tapeltakin, ettei ottanut jalkaa edes pois. Ei kai siis sen suurempi. Kiitokset Snellman Motorsport, kun antoi pyörän testiin ja kyllä mä laitan tästä pelistä peukku ylös, että ihan loistava laite niin kisakäyttöön kuin harrastajallekin, että ei tarvitse pelkää, poveri tulee smoothisti, ei räjähdä käsiin, että lähtisi lapasesti, että se tulee tosi hallitusti ja pystyy viedä niin kisakuskia kuin harrastajaakin kyllä. Ja kevyt pyörä ajettava, todella kevyen tuntunen. Hyvä laite. No niin, tähän loppuun vielä, että alkoi väri. Oota hetki. Testi. Kato, asetellaan pojat, asetellaan. On hiljaa vähän. Otetaan hetki, joo, noniin. Mitäs sitten tässä jauhasi? Sillä tavalla nyt niin hirveästi yllätä. On tää aikamoista. Oi helvetti. Mitäs mä nyt jauhaisin? No ei. Tänään on perjantai, niin Kalle on ihan hyvä baari. Kauhea darra ei pysty. Pyöriks sun se? Joo. No katkaise hetkeksi. Puhutaan vähän. Oota. Joo, anna pyöriä. Mä ootan, että toi menemäs toi. Joo. Vähän niinku ois syksy nyt, kun toi aurinko paistaa silmiin. No se pääsee. Otetaan hetki. Joo, eihän siinä Tässä on vaan 100. Mä tykkään tästä Boxerin koneesta. Jes.
mitäs siinä olis? Niin ihan niinku siinäpä ne tärkeimmät. Loppuu I really want to thank my family, my girlfriend, my wife ja sitten eikä se ollut siinä. Ei muuta kuin nauttikaa videosta.